niin. Olisin vaan näyttää tämmösen jännän jutun, eli mulla on... On jo olemassa... Craftetty Ammit AR. Pystyisin tehdä täältä uuden. Mutta, jos mä menen katsomaan täältä patterneja... Niin täältä puuttuu yksi. Ja se ei, vaikka mä ottaisin tällaisen patternin, niin se asia ei muutu. Täältä edelleenkin puuttuu yksi. Että se on ihan jännä. Ei mulla muuta.